päivää. Elikkä haluat sä tietää, miten sä voit saada oman viitan Minecraftiin? Joo, kyllä sä haluut, mä tiedän. Eli ensin sun pitää ladata Modrint app. Haet niinku tälleen. Download the Modrint app. Sä painat täältä download, tää on siis Applelle, mut niinku. Joo, nyt mä sanon vielä. Tämä on Applelle tämä ohje. Paina tosta, mä en nyt paina, koska mulla on se jo. Sitten kun se on ladannut, sä avaat Modrint appin. Sitten saat ottaa, no sillä ei ole nyt mitään väliä, mulla on nyt uusin. Ja näillä muilla, mutta se on Minecraft Capes. Where any cape cost free. Minecraft Capes. Ja eli tästä sä saat, tai tän sä voit vaikka kopioida. Sitten menet tonne sun selaimeen. Ja tämä huijaussivusto tässä. Sitten logout. Niin. No niin, eli nyt luovutat sun Microsoft-tilin huijareilla. Täältä. Näin. Sitten sä voit painaa Upload Cape. Sulla ei ole vielä siellä, mutta semmonen mieloite, missä on myös Elytra, koska sitten sä menet skinmc.net. Ja sitten sä vaikka haet jotain cape. Näet viitot. Ja täältä sä voit. Mut mä otan nyt vaikka vanillaviitan. Hetkinen. Ja miksi? No otetaan vaikka tämä. En tiedä siis miksi otan vanillaviitan, mut niinku ihan sama. Tai tässä on Elytra. Liitosiivet! Mä ei kiinnosta. Download cape. Sitten. Ja mä blurraan nämä mainokset siksi, että tämä ei ole kaupallinen yhteistyö. Ja sitten. Tästä näkee. Ja sitten upload. Sitten kun sulla on se. Ja tietty tuo random modi. Niin. Painat play. Niin, mun pitää vaihtaa asetuksia. Anteeksi kun sekoilulen. Näppäimistö. Multiplier. No jos. Multiplier. Hypikselin vaikka. Noniin. Mitä? Joo, mä tajusin. Please toimi. Ja mulla on vanillaviitta. Mutta ne joka viitat pitäisi toimia. Joten. Seuraa! Tilaa kanavia ja tykkää videosta, jos et halua, että sun sängyn alle tulee monsteri, joka syö sut ja sit ja se tappaa sut ja sitten sun mutsi haisee, ja sitten muista tilata ja tykätä kanavasta, tilata kanava ja tilata videosta ja tykätä kanava.